Eli tässä on ihan perus jarruiden korjaus käynnissä, eli täällä on vähän osia mennyt rikki, mutta kyllä me saadaan tää kuntoon, niin pidäpä nyt siitä. Niin. Ekaksi vähän hakataan tälleen näin. Nämä oli uudet liipasimet, näillä on tasan yksi kerta ajettu. Noin. Sitten otetaan tosta. Painetaan se kiinni. Tuo helatorstainen ei ollut mitkään vitun. Liikkeet ei ollut auki. Nyt se on kuin uusi. Se on kuin uusi. Joo. Tää ei oo ensimmäinen kerta Jannella, kun... Tyhmät kävelee, toiset ajaa. Heitäpä mulle sieltä mun juoma. Joo.
se. No kerro Janne, mikä on tämän niinku reissun funktio nyt? Ei tässä nyt varmaan mitään funktioa ole, että Mäntysalon kiekka, pientä iltalenkkiä. Mä en tiedä, onko tässä mitään varsinaista ohjelmaa, että tullaan vähän pyöräillä. Se oli toiseen suuntaan siitä, mutta se oli kyllä siisti se lasku siellä ylhäällä. Joo, se oli helvetin hyvä. Ihan kirun siisti. Aivan kriimaa. Kiitos, kiitos tästä. Kiitos Nurmijärven kuntatahkeiden rakentamisesta. Kyllä mä kans sanon, että täällä olisi ollut parempia treilejä niin kuin tarjolla. Niin. Paremmasta ei ole tietoa. Joo, ei tarvi enää tota pätkää tulla kyllä vettä. Kesän kesto hitti. Sitten kun se tulee heinästä. Kyllä tuli ihan vankin blonderi. Tuli ihan fiilis. Koko ajan fiilis, että vielä kyllä tottiin poikemaan. Koko ajan oli semmonen vähän jännitys. Nyt ei valitse ottaa tuolla. Ei, mulla ei valittaa. Oli siinä laustossa ainakin ihan jännä. Jännä fiilis. Toisaalta siitä olisi laskenut vaan toisaalta siitä. Thank you.
perkelee. Ei perkele. Huhuhu, mikä vitu pätkä. Mitkäs oli päivän mietteet? Mutasat mietteet. Joo, oli kyllä ihan vitun mutasta. Joo, sit ihan mukavaa mutajuurakkoa vielä. Joo. Joo, no tää oli tämmönen pieni torstai, helatorstai ajelu ja lauantaina on sitten pääreissu. Panelin puskapiilo, onko tää niinku huumeita vai mitä saattaa hakemassa? Siellä on vaatteita, sieltä löytyy hanskaa ja housua löytyy siellä. Joo, että jos tarvii vaatteille säilytystilaa, niin tässä löytyy hyvä. Tää on mun virallinen seurahuoneen narikkaa tässä puskassa, että kaikki ylimääräinen tavara jää tähän näin. Joo. Siellä voisi tehdä yöksi vielä, ettei pääse kotiin. Siinä on taas kuultu itse, millä tuli eilen mentyytkin. Joo, ei ole kenellekään niinku kelvannut se. Ei ole sen jälkeen kelvannut. Joo, no mutta semmonen ajelu tänään ja huomenna tai lauantain palaillaan. Niin. Mm.